Universumin suosituin suora laulukilpailu, jossa tehdään unelmista totta, alkaa nyt! Tämä on Kingi. Come on, yeah! Nämä 7 erityislahjakasta kilpailijaa ovat raivanneet tiensä tuhansien ja tuhansien hakijoiden joukosta ja vakuuttaneet tuomariston laulukyvyllään ja luontaisella karismallaan. Kuka voittaa ja kenestä tulee Kingien Kingi? Kingi, kaikkien laulukilpailujen äiti, alkaa lauantaina 10. tammikuuta Maikkarilla. Ja vakuuttaneet tuomariston laulukyvyllään ja luontaisella karismallaan. Kuka voittaa ja kenestä tulee? Tämä on Kingi. Nämä 7 erityislahjakasta kilpailijaa ovat raivanneet tiensä tuhansien ja tuhansien hakijoiden joukosta. Universumin suosituin suora laulukilpailu, jossa tehdään unelmista totta, alkaa nyt Kingien Kingi. Kingi. Kaikkien